Hei joo, nollatapavoitto. Ei. Se on äkäinen. Joo, hei. Joo, Sabu, lähde karkkua. Se kuulis tormiin. Oh, nollatapavoitto. Oh my god. Esipäin kautta. Inne. Missä? Aa, tuolla. Yhteisottu, hei, ne on tässä, auttakaa. Ei. Hyvä, kun te ootte siellä taas. Lossasi yhä. Oi. Hepsi sitten AK:ssa. Samu tarvitsi vieläkin apua. Tarvitsetko te vielä apua? Me onko nokannut kaksi tänne? Ei. Onks täällä vielä? Hei, jos sais apua, niin olisi kiva. Mä oon täällä. Oon tulossa jo. Noniin, Samu. Toinen rift to go. Niille kaikille hitmarkkasin -29. Lätä, lähetä. Ai rift to go olla. Joo. Osaankin täällä. Tuo yksi tyyppi ei tuu. No, kyllä se kuuluu. Kyllä se tulee kun... Me voisin siis mennä puun päällä. Kahden nokkasi. Tämän. Oi, joku snaippas. RPG, mulla on RPG. Mulla on muuten launchpadia. Mulla on kaksi launchpadia. Tässäkin on vielä yksi. Joo, tossa on yksi tyyppi. Oi, snaippasin vielä sen. Hieno Samu. Me yritän räjättää se RPGlle. Helppoa. Hei, eka matsi muuten. Miulla ja Samulla 5 tappoa. Helppo. Paljon Aatulla? Nolla. Aatu! Aatua kärrättää sanot tänne. Hei, pakko muuten... Sitä mä vastit sun äskeisen.